Kauan tämmönen peli yleensä kestää? Pidetään vaan huoli, että kukaan ei tule tähän huoneeseen. Mä oon Vesa, mä toimin DM-nä eli Dungeon Masterina eli pelinvetäjänäkin näin. Tulee hyvät pelit. Onks kaikki hyvin? Oot kyllä aika mystinen mies. Kuka on Joakim tämän hahmon ulkopuolella? Heidi on siis ammatiltaan poliisi. Se on aina roolissa. Poliisi. Ollaanko me voitettu jotain? Mitä teillä oikein meneillään? Tehäs niin, että repikää toi paperi ja painokaapa vittuun meidän kämpistä.